mun mutsi ja pikkuveli tykkää rageta. Santtu 999. Noin kymmen kytkyn. Tervehdys taas. Se on just se taas. Kyllä sä tiedät, kuka se on, hei. Silloin kun mä olin mun pahimmassa jonneijässä, mä satuin kuvaamaan, kun mun äiti ja pikkuveli raivosi YouTubeen. Joo, mä tiedän, että normaalit ihmiset ei koskaan kehtäisi tehdä jotain tommosta, mutta mä oonkin astetta vammaisempi tapaus. Tänään me katsellaan mutsin ja pikkuveljen parhaat rageemiset. Jee! Mä olen itse sitä mieltä, että pikkuveljen kiusaaminen on isoveljen homma. Eikä Santtu todellakaan ole mikään puolustuskyvytön, vaan päinvastoin. Katsokaas, kun mä otan Santulta kuulokkeet pois päästä. Sä et saa makkaraa, jos tätä tuu. Tässä kohtaa Santtu huomaa kuulokkeiden kadonneen päästä. Hän päästää ilmoille varoitushuudon ja hyökkää. Onneksi Santtu on kasvanut näistä ajoista aika paljon. Tosin toissapäivänä, kun mä kävin Santun kanssa Burger Kingissä, tippui Santun chicken fries lattialle, ja kyllähän se pistäisi monen muunkin miehen vihaiseksi. Santtua eppisemmät raget aikaan saa kyllä mun mutsi. Täytyy sanoa, että mä olin kyllä ihan jumalattoman vaikea lapsi. Mä olin vaan niin jääräpäinen, että jos mä päätin, että mä teen jotain, niin sitten mä aivan varmasti tein sen, sano ihan kuka tahansa, mitä tahansa. Välillä kun mä mietin taaksepäin noita kaikkia juttuja, mitä mä oon tehnyt, niin mä mietin, että miksiköhän mun vanhemmat ei oo vaan heittänyt ojaan tai jotain. Tää seuraava klippi on ajalta, jolloin mulla ei ollut vielä toista näyttöä. Joten äidin ollessa töissä mä kävin ottamassa sen telkkarin mun kakkosnäytöksi, että mä voisin striimissä lukea siitä chattia. Mutta kun äiti tuli kotiin, olikin yhtäkkiä television takaisin saannilla kova kiire. Joo, sä saat se. Rauha. Anna tänne se. Ihan näin by the way, hukkaako teidänkin mutsit usein televisiokanavat, vai onko se vaan mun mutsin juttu? No mutta kuitenkin, nyt oli televisio palautettu äidille, mutta sitten tapahtuikin jotain kamalaa. Kaukosäädin hukkui. Kaukosäädintä ei koskaan löydetty. Tämä oli kaunis mutsi rage-klippi. Se voittikin 3D-tan kynsikarvapalkintoa. Voisimmekin sitten matkata seuraavaan mutsin live-stream-rageamiseen. Jusu. Mäkin toivon. Mutsipa ei tiennytkään, että mä en koskaan menisi oikeisiin töihin. Tai no, olin mä joku pari kuukautta kasaamassa sähkölaatikoit, mut kyllä te tajutte mitä mä meinasin. Sykeet hukassa, mut sit se vetäisi mitään piirrettä. Mä ajattelin tehdä liveä, mutta kun noi ei sua, se ei mun voiceoverisusta lukee sitä mun herra kysymyksiä. Santtuhan ei tosiaan näe lukea chattia puhelimen näytöltä, joten Santulla on puhelimella ohjelma, joka lukee ääneen kaikki viestit ja asiat, mitä sillä on ruudulla. Valitettavasti tää kyseinen ohjelma ei aina toimi ihan niin kuin sen kuuluisi. Hmm? Santtu. Santtu 900. Santtu 9. Santtu. Tässä Santtu siis live-striimasi YouTubeen ja koitti saada puheohjelman lukemaan chatin kommentteja. Santtu 999. Noin kymmenkin. Jusu, tuut sä! Tule nyt! On se Santtu vaan alfa. Mutta nyt on vuorossa mun lempi Santtu-klippi. Santtuhan siis kuvasi videon nimeltä Tarina tappelusta koulussa. Mutta valitettavasti latasin vahingossa väärän videoklipin YouTubeen. Satana. Mitä? Otsikkoa ei löydy. Mitä tää? Hei. Otsikkoa ei löytynyt. No en. Ja tässä oli tarina tappelusta koulussa. Mutta ehkä Santtu onkin nero. Ja tämä ei ollutkaan vahingossa ladattu video, vaan tämä tappelu oli Santun ja Santun puhelimen puheohjelman välinen. Mutta joo, tuossa Mutsirage-trilogiassahan on vielä kolmaskin osa, mutta siinä ei oikeastaan tapahdu mitään ihmeellistä. Mulla ja mun mutsilla oli vaan kovin epäyhteensopivat hereilläoloajat. Mutta onneksi, nyt mä asun omillani ja mä saan valvoa niin pitkään kuin huvittaa, eikä kukaan voi sanoa mitään.
Ja tosiaan mä muutan taas perjantaina ja sitten voin taas livestriimaa, kun mä saan oikeen netin. Mutta valitettavasti mutsi ei ole kyllä tulossa enää sinne livestriimin taustalle rageemaan sattuneesta syystä. Muistakaa tilailla mun kanava, niin me saadaan joskus 100K täyteen ja mä saan sen playbuttonin himaan. Ja sit säkin saat vastaisuudessa tämmösiä videoita sun ehdotuksiin. Hyvästi!